Tervetuloa kestävän ajoterveyshankkeen järjestämälle luennolle. Olen hankkeen projektipäällikkö. Meillähän on ollut täällä syksyn aikana aivohyvinvointiin tämmöistä keskittyvää luentosarjaa, ja nyt tämän luentosarjan tässä viimeisessä osassa meillä on aiheena uni huoltaa aivoja, unen aivoja uudistava voima. Ja aiheesta meille tänään on kertomassa toiminnallisen neurokuvantamisen professori Vesa Kiviniemi Oulun yliopistosta. Tervetuloa Vesa kertomaan tästä tärkeästä aiheesta, ja voit ihan viritellä sinne jutut. Ja kaikille tervetuloa. Joo, kiitoksia Mirva. Mä palaan vähän paremmin meikäläisen näyttöä tuossa. Joo, slaideja on aika paljon ja mä yritän käsitellä niitä osin, soveltuvin osin. Ja tosiaan mä oon täältä Oulusta lähettelen tätä puhetta ja tosiaan on toiminnallisen neurokuvantamisen professorina tässä nyt ollut 19 vuodesta, kun se nyt oli alkaa. Ja yritän saada tämän. Nyt puhutaan vähän muutama sana ihan, mitä on toiminnallinen aivokuvantaminen, pääset vähän kärryille. Sitten tuosta glymfaattisesta huuhdonnasta, aivojen gliakierrosta, niin kuin duodekimin kielellä sitä puhutaan, että miten aivo liikuttelee itse asiassa aivonesteeseen liuonneita aineita, roskia ulos ja aineita sisään aivoihin. Sitten miten siihen pulsaatiot liittyy, ja sitten mennään aika monta ihmistä kiehtovaa aiheeseen uni, ja käydään vähän aivosairauksia läpi ja miten tämä pulsaatio niissä on muuttunut. Ja lopuksi vähän, jos ehditään, niin puhutaan glymfaattisesta terapiasta, mitä me täällä on tutkittu yhdessä Alitalon Karin kanssa. 1800-luvulla alkoi neurokuvantaminen, jos nyt niin voidaan sanoa. Angelo Mosso laittoi potilaalle, jolla oli kallossa joku reikä, mä muista mistä se taisi olla, joku trauma, niin hän laittoi tämmöisen pulssimittari ja siellä näkyy tämmöisiä sykähdyksiä. Ja kun tämä kaveri kuuli kirkonkellon lyövän, hän rupesi rukoilemaan ja sinne ilmestyi tämmöinen, niin kuin nämä pulsaatiot vahvistivat. Ja Angelo julkaisi tämän jutun. Toinen saman kaverin keksintö oli laittaa ihminen keskipisteeseen tuohon vaalle ja pistetään miettimään, ja kun aivotoiminta lisääntyi, niin verta pakkautui vähän aivoihin ja se vaaka keinahti sinne päin. Ja tässä nyt näkyy näitä muitakin aaltoja, mitä siellä näkyy. 1800-luvun lopulla 10 vuotta myöhemmin sitten tuli tämmöinen iso havainto. Samalla lailla pulsaatiota ja virtausta mitattiin aivosta. Annettiin pieni sähköstimulus koe-eläimelle. Roy ja Sherrington teki tämän työn. Ja tätä työtä on sitten siteerattu aivan valtavasti. Tämä oli tämmöinen niin kuin kuvantamisen ja aivosignaalimittauksen perusjuttu. Pompataan sitten 100 vuotta eteenpäin Seiji Ogawaan, jonka kanssa kerran pääsin samalle posterille yhdessä konferenssissa. Seiji havaitsi Faraday ja Linus Paulingin töihin perustuen, että kun aivot aktivoituu, niin hän pystyy sen aktivoitumisen mittaamaan magneettikuvan kirkkaudella. Aivomagneettikuvat muuttuu kirkkaammaksi, kun aivokudos aktivoituu. Se johtuu siitä, että aivon aktivoitumisen jälkeen alueelle virtaa verta lisää ja se nähdään tämmöisenä kuvina. Tässä nyt näette näitä ensimmäisiä kuvia, niin kuin huomaatte, niin ne nyt sentään on kuvia aivoista, mutta ei ne nyt vielä kovin kummosia silloin ollut. Itse aloitin lääkiksen opiskelut tuolla 90, kun Seiji tämän keksi. Nykyään ei laiteta enää vaale-ihmisiä, siis vaan tuonne 3 Teslan magneettikenttään käytännössä aina. Ja sinne sitten annetaan joko ärsykkeitä, kaiken näköisiä tehtäviä, tai sitten vaan ollaan levossa, mitä mä itse olen sitten kuvannut. Itse mä kuvailin aivoja levossa ja havaitsin tällä näkökuorella anestesoidulla lapsilla ihan semmoista. Ei siellä pitänyt olla mitään, mutta mua opetettiin lukios fysiikan valinnaisella tutkimuskurssilla, että oteva Veijo sanoi, että aina pitää kalibroida mittaria, niin mä kalibroin tätä mittaria ja jätin sen stimuluksen pois. Ja niin mä sitten löysin täältä näkökuorelta nukutetulla lapsella, pystyn paikantamaan tämmöisten 0,03 Hz aaltojen perusteella. Sitten mä menin tämmöisen kaverin juttusille posterille 99, miltä tuolla Philadelphiassa oli. Tämä kaveri on Milwaukeesta, Parat Biswal silloin. Ja
hänen kanssa sitten hän havaitsi hänen menetelmällään samat alueet tuolla ja tähän eka juttu, että ihan anestesiolla lapsillakin näkyy tämmöisiä hitaasti kytkeytyneitä aaltoiluja. Se mikä tässä on kummallista, niin se paikantaa näkökuoren, kaikki näkökuoreen liittyvät alueet, niin kuin tavallaan pystyttiin näkemään. Me oltiin kovin ihmeissämme, että mikä tämä on. Me kutsuttiin niitä vasomotoriksi aaltoiluksi silloin. Sitten me kehiteltiin menetelmiä, millä me pystytään paikantamaan sieltä aivosignaalien joukosta. Me käytettiin signaaleja erottelemaan toisistaan tämmöisellä menetelmällä kuin Fast ICA, itsenäisten komponenttien analyysi. Jos me ajatellaan, että meillä signaalit aivokudoksissa niin kuin vähän sotkeutuu toisiinsa, niin niitä sitten pyörittelemällä voidaan esimerkiksi puhesignaali erottaa tämmöistä sinimuotoisesta ääniaalosta ihan kauniisti. Aapo Hyvärinen on aivan maailman johtavia ICA-tutkijoita ja Aapo nyt sitten sattuu olemaan Kantola Jussin kanssa samalla siviilipalvelusleirillä ja Jussi sitten koodasi mulle tämmöisen koodin ja tässä on maailman ensimmäiset ICA-analyysikuvat, jossa ihan spontaanisti toimivasta aivosta pystytään näkökuoren juttuja erottelemaan verisuonten pulsaatioista ja täällä on auditiivista kuorta ja muita valtimorakenteita ja motoristakin toimintaa ja sitten siitä muutama vuosi myöhemmin me tehtiin ihan yhtä aikaa Oxfordin tutkijoiden kanssa niin tämmöinen havainto, että niitä olisi tämmöisiä itsenäisiä hermoverkkoja voisi olla 42 esimerkiksi aivoissa. Ja jos nyt olette Linnunradan käsikirjaa Liftareille lukenut, niin se on aika mielenkiintoinen numero tuo. Sopii vielä tähän aiheeseen aika hyvin, jos Douglas Adamsia uskominen. Ja tässä vaiheessa me luultiin, että okei, nyt viimeistäänkin aivopatologian havaitseminen ja helpottuu ja nähdään semmoisia asioita, mitä tähän mennessä ei ole nähty. Ja odotukset oli korkealla, mutta diagnostiikkaa, mitä minä teen paljon, mä oon neuroradiologi niin kuin peruskoulutukselta, niin nämä mittaukset ei silloin siirtynytkään. Me ei saatu yhtään tautia, ei diagnosoitu silloin eikä ihan vieläkään toiminnallisella magneetilla. Ja tätä nyt ihmeteltiin, että mistä se voisi johtua. No, tässä on sitä signaalia kuvattu nyt 21 sekuntia, mitä me silloin pystyttiin kuvaamaan. Ja se näyttää tältä. Tämä signaali, mitä me katsotaan tuosta etummaisen aivovaltimon kohdalta, se itse asiassa se todellisuus on tämä. Ja jos me pystyttäisiin kuvaamaan nopeammin sitä signaalia, niin itse asiassa se, mitä siellä oikeasti tapahtuu, on tämä. Eli tällä täällä ja tällä täällä ei ole kauheasti tekemistä toistensa kanssa. Ja lisäksi vielä, kun tästä tehdään spektrianalyysi, niin kaikki nämä hengitykset ja sydämenlyönnin pulssit laskostuu tänne matalien signaalien päälle. Ne mennään täysin erottamattomia. Niin kuin tästä nyt näkee, että tätä signaalia on aika kaukaa haettu, että se olisi tämä signaali. No, tämä on itse asiassa todellista mitattua dataa ja näitä herroja on kiittäminen. Mä kävelin Pierren Posteri ohi kerran yhdessä konferenssissa ja hän oli mitannut aivoa 10 kertaa sekunnissa. Mä niin kuin kävelin ohi ja sitten hetkinen palasin takaisin ja kysyin Pierreltä, että niin sä oot kuvannut yhtä leikettä, että sitähän voi kuvata niin kuin tuolla nopeudella. Että ei, kun me on kuvattu koko aivoa ja siinä vaiheessa mä rupesin käsi tärisemään, että ei hyvänen aika, että saisiko tätä sekvenssiä lainalle, niin kaveri tuli ja toi meille tämän MREC-sekvenssin. Nämä toimii Siemensin laitteilla tällä hetkellä, toivottavasti jatkossa muillakin vempeleillä. Ja nämä kuvat nyt on kuitenkin aivon näköisiä, mutta kun niitä saadaan koko aivosta 10 kertaa sekunnissa, niin tämä muuttaa koko peli. Se laskostuminen, mistä mä äsken puhuin, että kun fysiologiset signaalit sekoittuu keskenään, niin oli hyvin suuri huolenaihe mulle 15 vuotta, koska mä luulin ja mä en ollut varma, että mitä mä oon kuvannut. Että onko mä kuvannut vain laskostunutta virhesignaalia vai ei sillä nukkuneella lapsella, jos muistatte sen. Ja sit kun mä poikien sekvenssiä käytin, niin mä huomasin, että meillä on tämmöinen setup, että se mitä mä oon kuvannut onkin totta. Me kuvataan siis magneettia 10 kertaa sekunnissa, mutta sitten meillä on tämmöinen non-invasiivinen verenpainemittari, EEG,
NIRS ja sitten anestesiamonitori ja kaikki on magneettiyhteen sopivaa. Plus sitten vielä me hankittiin tämmöinen melkeinpä omakotitalohintainen 256-kanavainen EEG-laite, millä me voidaan sitten mitata, niin kuin se aivo kuvata, ei ainoastaan mitata, vaan itse asiassa kuvata jo aivosähkötoimintaa tuolla aivoissa. Ja aikaisemmin aina on pitänyt mitata jollakin hengitysvyöllä tai sormenpää oksimetrillä sydämen ja keuhkojen toimintaa, mutta nyt jos me katsotaan MREX-signaalia ja näitä mittareita, ne menee täysin yksi yhteen. Korrelaatio on täydellinen yksi käytännössä. Eli me pystytään suoraan aivokuvasta itse asiassa mittaamaan hengityksen taajuus ja sydämen taajuus. Eikä ainoastaan taajuutta, vaan ihan se koko, vaikka nyt sydämen sykevaihtelu, millä on myös merkitystä patologia. Eli tämä on täysin käänteen tekevä juttu, tämä sekvenssi. Ongelmana miksi siinä on se, että miksi se ei ole levinnyt laajalle joka paikkaan, on se, että on kuvan tuotto on työlästä ja meillä on muutaman sadan ytimen farmi koko ajan laskemassa näitä kuvia. Kuvia tulee 10 sekunnissa, mutta yhden kuvan, kolmiulotteisen kuvan laskeminen kestää pari minuuttia yhdeltä tietokoneen ytimeltä. Ja sen takia niitä pitää olla satoja, että saadaan joskus ne kuvat sieltä ulos. Kantola Jussi, että tuosta puhutte, Jussi pitää meidän Linux Farmia yllä ja Jussi sanoi, että meillä menee kahden omakotitalon verran sähköä tuohon laskentaan koko ajan, että se Olkiluoto kolmonen olisi kyllä nyt kiva saada turbiineineen joskus käyttöön. Mä just tässä eilen tajusin, että hetkinen muuten, että meillä voi pysähtyä aika moni prosessi tässä kohtapuoleen. En ole tullut aikaisemmin ajatelleeksi tämmöistäkään vaihtoehtoa, mutta nyt eletään näitä aikoja. Eli tässä oli se signaali silloin. Me saatiin 5 leikettä, 492 kuvaa, kun se oli. Ja meidän nippanappa löydettiin, että tässä näkyy sitä aaltoilevaa vasomotorista aaltoa anestesoidun lapsen aivossa. Ja nyt se signaali, me nähdään nämä vasomotoriset aallot, hengityspulsaatio ja valtimon syke, kaikki aivosta erikseen. Meillä on 30 kertaa laajempi spektri. Ja tämä on aivan huikeaa. Me nähdään sydämen sykepiikit, hengityspiikit ja sitten me nähdään tämmöisiä aivan uusia ilmiöitä. Sydämen harmonisia aaltoja on tässäkin 4 plus sitten nämä 2, joista jos ehditään, niin jutellaan hetken päästä lisää. Heterodyynejä, radioharrastajille tutut ilmiöt, eli tuo on niin kuin amplitudimodulaatiosta kertova ilmiö. Tässä nyt on meidän data 10 vuoden ajalta. Freiburgin sekvenssikeksijät, kun ne näki ja kuuli tästä, niin ne oli, että epic, että aivan käsittämätöntä, että teillä on näin paljon näitä kuvattu. Meillä on varmasti maailman suuri aineisto ultranopeita magneetteja täällä tällä hetkellä. By the way, tavoite olisi tehdä niin, että Suomessa on toistakymmentä Siemensin 3 Teslan laitetta, ja mulla on yksi haave, että me saataisiin porukalla suomalainen GMREC Network pystyyn CSC-apuna käyttäen. Tämä valtiollinen kansallinen supertietolaskenta juttu ja saataisiin 1000 ihmisen baseline aikaiseksi, niin me pystyttäisiin sitten katsoa niin kuin esimerkiksi patologiaa yhden yksilön sisältä paljon tarkemmin ja tekemään huomattavasti tarkempaa diagnostiikkaa kuin tällä hetkellä, puhumattakaan niin kuin sitten mitä kaikkea tieteellisesti tällä systeemillä voitaisiin yhdessä tehdä. No joo, sitten tuli toinen ihme. Yufeng Zhang lahjoitti tänne Xindi Wangin käyttöön tutkijaksi ja Xindi rupesi katsomaan tämmöisellä Sella-Kilholtzin QPP-algoritmilla, että minkälaisia toistuvia ilmiöitä siellä aivossa on. Me katsottiin siitä spektristä, että okei, tuossa on sydämen taajuus, katsotaanpa sydämen signaalia. Toisessa kohtaa on hengitystaajuus, katsotaanpa hengityksen signaalia. Sitten me nähtiin tämmöisiä ihmepulsaatioita näiden hitaiden vasomotoristen aaltojen lisäksi. Nämähän nyt meille paljastaa esimerkiksi, niin kuin täältä nyt kohta tulee näkyviin, vaikkapa kuulokuori tai joku muu. Täällä näkökuori ja kuulokuori aktivoituu tällä tavalla. Näitä mä oon tutkinut sen nyt 25 vuotta. Näitä nyt vaan 10 vuotta viimeiset. Mutta me ihmeteltiin näiden tyyppien kanssa, mitä ihmeen aaltoja aivossa voi olla 3 kappaletta. Ja ei oikein tajuta. Tässä nyt on hidastettu kuva 50 ihmiseltä. Meillä tulee valtimoimpulssi tänne aivoon. Tässä on tämmöinen hieno kolmiulotteinen kuva, jota mä kääntelen. Tämä on tallennettu video. Tuossa te näette nämä sinisellä, kun valtimoimpulssi tulee. Ja sitä vastaa lipportiloissa käänteinen pulssi. Kun valtimo työntää verta aivoon, niin lippuria lähtee ulos.
Ja siinä on tämmöinen niin kuin käänteinen liikenne, että se selkäydin ja sitten vatvoo ees takaisin täällä akvedukteja pitkin, niin kuin näette. Ja me ei tarvitse mitään varjoaineita käyttää, kunhan vaan kuvataan nopeasti. Ja tämä on kyllä mun mielestä aika mukava keksintö. Vaikka itse sanonkin, mä aina tykkään näitä kuvia katsoa. Tässä on nyt sitten hengityspulssi, joka on ihan toisen näköinen. Täältä takaa tavallaan tulee tämmöinen aalto likvoriteitä pitkin. Me pystytään kuvaamaan kaikki likvortilat täällä. Ja sitten tänne päälle ilmestyy tämmöinen mielenkiintoinen raita, joka on vastakkaisessa vaiheessa. Ja sitä me varmaan vielä tutkitaan jatkossa. No, mitä sitten? No, piti palata ajassa taaksepäin aika paljon. Hans Berger, joka keksi EEG:n, oli löytänyt nämä aallot jo 1900-luvun alussa. Hans Berger rupesi tutkimaan EEG:tä, koska hän itse meinasi kuolla yhdessä onnettomuudessa, ja samana päivänä siskonsa lähetti hänelle telegrammin ollessaan hirveän huolissaan, että miten, että kun hän oli huolissaan, tuli semmoinen olo, että onko sulla kaikki kunnossa, ja tästähän Hans pelästy, että nyt täytyy olla jotain tämmöisiä aaltoja, mitä ei näe. Hän rupesi tutkimaan ja keksi siinä ohi mennä EEG:n, jota niin kuin varmaan muistatte, niin käytetään aivosähkötoiminnan mittauksessa. Mutta tässä on hänen kuviaan hengityksestä, vasomotorisesta aallosta ja valtimopulssista. Mä kävin hänen yliopistossaan Jeenassa pitämässä puheen, koska mun kaveri on tässä Hans Bergerin professuurissa, Martin Walter, ja pyysi pitämään puheen, ja sitten he ohimennen käskivät, että lähdepä kattoon sitä museota. Mä menin sinne, ja kun mä näin tämän kuvan, niin mä siis niin kuin järkytyin, että hitsi, että nyt ollaan oikeassa paikassa. Ja mä en edes tiennyt, että Hans oli tämän nähnyt. Mä aina siteerataan Hansia. Ei nämä mitään uusia juttuja on, näitä aaltoja on nähty täällä. Tässä te näette, mitä kuumemmalla värillä näkyy. Tässä on nämä vasomotoriset aallot. Ne on täällä korteksilla hyvin vahvoja. Hengityspulssi on koko aivon läpi kaikkein vahvin pulssi, mitä löytyy. Ja valtimopulssit on tuolla isojen suontealueella ja sitten täällä likvortiloissa hyvin vahvoja. Noin lyhykäisesti. Tässä on se Hans Bergerin labra. Tuossa kohtaa mä seisoin ja tuo äskeisen kuva otin. Ja oli kyllä varsin mukava kohtaaminen 100 vuotta myöhemmin. No. Mä olin SFN:ssä tuolla Society for Neuroscience Meetingissä 2014 Washingtonissa. Näihin kokouksiin kannattaa pistää ihmisiä menemään. No, semmoinen kummallinen glymfatics-luento, ja mikä ihmeen glymfatics, en ole ikinä kuullutkaan, mitä hän tuokin nyt mukaan on. Michael Nedergaard-ilmiön keksijä piti puheen, ja joka muutti minun tiedeuran aivan totaalisesti. Aivoissahan ei tunneta imuteita. Tiedätte imutiet, että aina kun kurkku on kipeä, niin imusolmukkeet laajenee ja näin aivossa ja imusolmukkeita imuteita ei ollenkaan. Kaikkialla muualla kehossa kyllä on. Aivoissa on tämmöisiä suonte ympärillä olevia perivaskulaarisia likvortiloja, joista sitten nämä valtimopulsaatiot ja sitten nämä äskeiset aallot työntää vettä tänne aivokudokseen, ja ajatellaan, että jotenkin tämä vesi, joka kulkee täältä läpi, vie mennessään tavaraa sitten ulos aivosta. Ja tässä on Maikkelin kuva, kuinka jokainen valtimot lyönti tuolla työntää tänne likvortillaan laitettuja tämmöisiä tracer-palleroita, niin kuin näkee, niin ne näin joka lyönnillä, ja se on täysin linkkautunut tuohon valtimolyöntiin. Ne kertyy vielä tänne mielenkiintoisiin paikkoon. Mutta sitä ei aika tarkkaan tiedetä sitten, että miten se tästä veriavuesteestä pääsee läpi. Aivohan on semmoinen kummallinen elin, että siellä joka ikinen verisuoni on eristetty tarkkaan muusta kudoksesta myös. Ei ole imuteita, ja sitten siellä on vielä tämä veriavueste. Ja Roxana Carrare kävi täällä meillä puhumassa, ja hän osoitti, että täällä voi itse asiassa tästä keskimmäisestä tyvikalvokerroksesta ollakin suoria yhteyksiä. Tämä on osoitettu elektronimikroskooppikuvilla, niin kuin tässä. Täältä saattaisi olla tänne aivokudoksen soluvälitilaa itse asiassa tämmöinen virtausyhteys ihan suora. No, hiirellä tämä glymfaattinen järjestelmä on tämän näköinen. Tänne kisternan magnaan puikataan
hiirelle varjoannetta ja sieltä se sitten etenee eri nopeuksilla tuonne aivokudokseen. Nuorilla se etenee tehokkaasti sinne ne töhkäpallerot, mutta sitten iän myötä valitettavasti tämä homma vähän hidastuu. Ja näitä akvaporiinikanavia, jotka sitä vettä sinne välittää, niitä on vähemmän ja aika monia muutoksia tapahtuu. Pulsaatiot muuttuu ja näin poispäin. No me on täällä kovasti yritetty tutkia hiirillä ja ihmisillä sit näitä yhteyksiä, että miten ne menee. Taiden tutkimusryhmä Norjasta, Oslosta havaitsi tämmöisen ihan samanlaisen mekanismin ihmisellä. He laittoi tuonne, ei kisternä magnaa enää ruiskuteta varjoainetta, mutta NPH-potilailla tuonne selkärinesteeseen tänne lannerankaan pistetään normaali toimenpiteellä varjoainetta. Tässä näette, kuinka se ihan tavallisten anatomisten T1-kuvien ne muuttuu kirkkaammaksi, kun sinne kertyy tämä varjoaine. Tämä on ihan analoginen järjestelmä hiiren lymfaattiselle kierrolle. Mutta niin kuin näkyy, 4 viikkoa myöhemminkin sinne tahtoo sitä jäähästä varjoainetta, että tuo on vähän hankalaa, kun sinne sitä ruiskutellaan, että sieltä ei ehkä kaikki aina lähde pois. Ja jos jätetään nukkumatta yöuni, niin sinne jää vielä enemmän sitä varjoainetta. Ja ilmeisesti tässä tutkimuksessa ainakin näillä NPH-potilailla oli semmoinen ikävä piirre, että sitä ei vaikka nukut lisää korvausunta, niin sepä ei lähdekään sieltä välttämättä. Se voi liittyä siihen NPH-patologiin. Semmoinen asia mulla jäi äsken sanomatta, että tuo glymfaattinen kiertohan ainakin hiirillä näyttäisi vahvasti tehostuvan yöunen aikana. Olin Roomassa tuossa nyt syyskuun puolessa välissä ja siellä tämä norjalainen ryhmä sanoi, että ihmisellä se saattaisi kyllä olla aktiivisempi koko ajan, että meillä on 3000 kertaa suurempi aivo ja sitä pitää vähän olla koko ajan ultraamassa, mutta ilmeisesti kuitenkin on niin, että ihmiselläkin se toiminto kiihtyy yöllä. Toinen työ, Helene Benvenisti, Noora Volkkovi, hieno työ, missä he mittasivat beta-amyloidia PET-kuvauksella ja niin kuin näette, jos jätät yöunen nukkumatta, niin myös beta-amyloidi kertyy aivoon. Ja tämähän nyt on erityisen bad news, koska beta-amyloidi on vahvasti linkattu Alzheimerin tautiin muun muassa. Mitä enemmän sulla on amyloidia aivossa, niin yleensä sitä pahempi tauti. Ei ihan kaikilla, mutta 80% dementikoista näin on. No, jos sinne laitetaan sitä varjoainetta, niin se kertyy sitten tämmöiseen mielenkiintoiseen kohtaan. Meillä on täällä aivojen keskiyläosissa menee tämä suuri sinus sagittalis täällä uurteen yläosassa, näkyy tuossa, ja sen ympärille se varjoaine kertyy. No nyt jos ajatellaan ihmisaivoa, niin näin ylhäällä seisoessa voisi ajatella, että tämä raskas varjoaine laskisikin tänne selkäydin kanavaan, mutta se yhtäkkiä kertyykin tänne kaikkein korkeimpaan kohtaan. Ja se on sikäli vielä mielenkiintoinen juttu, että jos me mennään pitkälle maata, niin tämä kohta ei myös silloinkaan ole kaikkein alimpana. Että se ei noudatakaan painovoimaa, vaan silloin täytyy olla joku imevä voima. Ja harva meistä nyt ainakaan niin kuin nukkuu pää alaspäin. Jotkut joogit pystyy, mutta ne on aika harvassa. Että tämä varjoinekertymä on hyvin mielenkiintoinen uusi ilmiö. Ja nyt toinen porukka osoitti, että itse asiassa tämmöisessä flyer-kuvissa niin tänne sinuksen ympärille, tämän mä oon itsekin nähnyt monta kymmentä kertaa, mutta en ole tajunnut ajatella. Mä oon luullut jotain virtausta, mutta itse asiassa tännehän näyttäisi kertyvän näissä flyer-kuvissa. Neste on muuten mustaa, paitsi silloin kun siinä on proteiinia ja tässä pitäisi olla nestettä meillä, mutta siellä onkin itse asiassa proteiininestettä. Eli itse asiassa tuo sinus sagittalis, joka täältä nyt kerää verta, niin saattaa imeä sieltä sitten tavaraa aivoista ulos, joka sitten päätyy näihin imusolmukkeisiin. Tosi mielenkiintoinen, aivan uusi paperi. Se tuli vastaan siellä Roomassa kanssa. Niin kuin huomaatte, mä koitan tässä selittää, että pitäisi päästä näihin konferensseihin. Joo, se on hyvin hyödyllistä. Ensi viikolla lähden Osloon tälle Norjan porukan kanssa puhumaan näistä jutuista. Katsokaapa täällä sinus sagittaliksen ympärillä tämä hengityspulssi käyttäytyy sangen mielenkiintoisesti. Siinä missä se täältä tulee, niin tänne kertyy aina tämmöinen vastavaiheinen ilmiö. Tätä me koitetaan tässä vähän pähkäillä, että mikäs tämä juttu on. Tässä nyt se 50 ihmistä, että ei ihan sattumaakaan enää ole. Että tämä nyt varmaan liittyy tuohon äskeiseen ilmiöön jotenkin. Joo. Hynysen Kullervo
on tämmöinen fokusoidu ultraäänen pioneeri, suomalainen kaveri Torontossa vaatimattomalla 1/4 miljardin tutkimusprojekti rahoituksella kehittänyt tämmöistä fokusoitua ultraääntä, josta mä oon käyttänyt nimitystä aivopesuri. Ja hän kun availee täältä amyloidiangiopatia-alueelta, dementikoilta veriavuista, että se amyloidi lähtee sieltä, mutta samalla kun sinne ruiskutetaan se varjoaine tässä fokusoidussa, ultraäänessähän tuo veriavueste aukastaan täältä aivokudoksesta ihan kapillaaritasolta. Sinne, niin kuin näette, niin karkaa vähän varjoainetta tuonne noin, mutta sitten se Kullervon mielenkiintoinen havainto, että se varjoaine on varttitunnin päässä toisella puolella päätä. Ja tähän mennessä lääketieteen historiassa on aina kuviteltu, että diffuusio eli lämpöliike on se, mikä pistää nämä kaikki meidän metaboliitit ja kaikki liikkumaan tuolla aivoissa, mutta tuo kuva osoittaa, että se on täyttä fiktiota, sanotaan näin. Eli se, että varjoine onkin yhtäkkiä toisella puolella päätä, niin se ei diffuusion voimalla ensinnäkään mene tänne semmoisella nopeudella varttitunnissa, eikä se myöskään konsentoru yhteen pisteeseen. Eli siellä täytyy olla mekanismi, joka vie sen johonkin. Eli tämä on suora osoitus glymfaattisesta järjestelmästä. No kun mä näytin Maikkenille nämä videot, niin Maikkenilla meni silmät auki, koska Maikken sanoi, että mennäänpäs vielä, että täytyy olla jotakin muitakin mekanismeja kuin valtimon syke, joka täältä akvaporiinikanavien läpi sitä vettä tuonne aivoon laittaa. Okei. Mä näytin nämä videot sen 2014 puheen jälkeen. Siinä oli varmaan 30 ihmistä, jotka oli aivohaltioissaan. Sitten mä menin Maikkenille, että sinä sanoit, että siellä on muitakin pulseja, ja sitten käänsin tietokoneen, että katoppas nämä, ja pistin videot pyörimään, niin Maikken meni heti, että oho, sent me an email, ja minä en mennyt sitä Maikken ja saa kiinni millään, mutta 2 viikkoa myöhemmin sitten tärppäsit, me kirjoitettiin juttu, jossa me sanotaan suunnilleen näin, että siinä missä valtimopulssi työntää aivoihin jotakin, niin itse asiassa nämä laskimopuolen signaalit vetää aivoista jotakin pois. No, näin me ajatellaan tänäkin päivänä. Se, miksi laskimot vetää tavaraa täältä aivoista, on se, että aina kun sä vedät keuhkot täyteen ilmaa, tänne tulee negatiivinen paine, joka tyhjää aivoista laskimot. Eli hengitys on se, mikä tuottaa laskimoveren ulos sieltä, ja valtimo tietenkin työntää täältä aivoihin tätä. Tämä on tavallaan meikäläisten kehittelemä malli tähän. Me lisättiin tämä hengityspuoli. Se, miksi tätä ei hiiripuolella näy, on varmaan mun mielestä se, että täältä on virtaus ulos. Me ei saada menemään tänne näitä töhkäpalleroita ollenkaan. Kukaan ei ole nähnyt, mitä täällä tapahtuu verivenäyttisesti, kun ei sinne taho mennä mitään. Se on vähän niin kuin exit only. Niin kuin... Joo. Exit only. Ja hengitys on siinä hyvin suuressa roolissa. No, me pystytään siis tällä meidän MRE-kuvauksella tekemään karttoja, missä me nähdään vasomotoriikkaa, hengityksen ja valtimopulsaatioiden karttoja. Ja siinä, missä nämä hitaat ilmiöt liittyy T2-tähtisignaaliin ja liittyy hapetukseen, se oli se vanhan Seiji Okavan keksintö, että aivo kirkastuu ja sinne tulee lisää hapekasta verta, kun se aktivoituu, niin me pystytään MREKillä näkemään myös toinen yhtä aikaa, toinen kontrastiefekti, eli me pystytään näkemään, kun valtimoimpulssit kiihdyttää vesimolekyylejä aivoissa, niin me nähdään se kiihtyvä liike ja siitä johtuva tämmöinen signaalidroppi. Ja se on tämmöinen vanha spin phase SSFP-mekanismi, joka 85 tuolla aortassa on havaittu, niin kuin Van Schultes ja Hickins. On se jo kuvannut aikapäiviä. Mitä lujempaa siellä kiihtyy virtaus, niin sitä enemmän ne spinit siinä menee hetkeksi sekaisin. Tämä ei ole mitään uutta sinällään, mutta se, että me pystytään se samassa sekvenssissä saamaan, niin se on aika kurja. No, meidän Niko teki tässä jännä havainnon, kun me pistettiin stimulusta. Nyt kerrankin sain nämä stimulukset toimimaan silloin 97, ja meillä ei ollut nämä hienoja vehkeitä. Nyt me laitetaan tämmöinen sakkiruudukko pyörimään, siellä ihmiset katsoo sitä, ja tässä sinisellä me on otettu niin kuin valtimokaista. Ja kun siihen laitetaan päälle tämmöinen signaali, niin me itse asiassa nähdään, että se valtimojen syke kasvaa silloin, kun aivot aktivoituu.
Ja jos se on teidän mielestä tuttua, niin olette ihan oikeassa. Ensimmäinen aivojen kuvantamis- ja signaalilöydös on just tämä sama. Mutta meillä ei tarvinnut olla mitään reikiä ihmisen aivonkallossa. Me pystytään kallon läpi kuvaamaan non-invasiivisesti tämä sama ilmiö. Ja se, mikä siinä on mielenkiintoinen bonusraida, niin me saadaan se ilmiö kiinni 1,3 sekuntia ennen tätä perinteistä Ogawan Bolt-signaalia. No, Lauri Raitamaa sitten meillä on tutkinut näitä aaltoja, ja hän itse asiassa havaitsi, että näiden vasomotoristen ja hengitys- ja valtimoaaltojen lisäksi niin tuli tämmöinen mielenkiintoinen Krem-ilmiö. Ja se liittyy näihin kahteen piikkiin. Pari vuotta mä ihmettelin, että mitä ihmeen piikkiä siellä näkyy. Mä ajattelin, että ne on jotakin semmoisia kaikuja tai tällaisia. Sitten kerran Lauri tulee mun kämppä ja ilme on niin kuin maailman omistajalla. Tiedätkö sä muuten, mitä noi on noin kaksi piikkiä? Mä sanoin, no en tiedä, kerropa nyt. Sä et aja tietää. Niin ne on heterodyynejä. Vieläkin muistan se ilmeen. Että mitä heterodyynejä? Ne liittyy amplitudimodulaatioon. Eli näin niin kuin suomeksi sanottuna, niin tästä käy sillä lailla, että jos katsotte tätä valtimosykkeen päälle laitettua tämmöistä sinistä käyrää, niin sen taajuus itse asiassa, tämän sinisen käyrän taajuus on just hengitystaajuus. Ja vielä niin, että nämä heterodyynipiikit on tästä sydämen pulsaatiosta just tuon hengityksen verran sivussa. Tämä on klassinen esimerkki amplitudimodulaatiosta niin näissä spektreissä. Niin kuin näette, niin aika kauniisti se siellä aaltoilee. Tästä kuvasta vaan sen verran, että tässä on tämmöinen winner take all-analyysi, missä katsotaan, että mitkä pulssit on vahvimpia, niin enimmäkseen tuo aivo on sininen, eli hengitys. Hengitys on kaikkein vahvin pulssi, mitä meillä siellä itsessä on. Tässä vaiheessa yleensä jooga-ihmiset innostuu ihan hiiteen, että no niin. Eikä varmaan olekaan sattumaa, että joogaa harrastetaan tänäkin päivänä. Se nyt vaan sattuu lisäämään aivojen elektrohydrodynaamista kiertoa, ja siinä nyt ei oikeastaan enää mitään mystistä. Se on sillä lailla vähän tylsäkin asia. Tässä nyt Lauri näyttää meille, ei hengitysaallo, vaan se modulaatio, miten se modulaatiokin liikkuu aaltona tuolla aivoissa. Jälleen kerran tämä sinus sagittalis siellä kummittelee. Tässä on tavallinen hengityspulssi samasta vaiheesta, ja tässä meillä on hengityksen modulaatio, me kutsutaan sitä CREMiksi, Cardio Respiratory Envelope Modulation. Toinen nimi sillä olisi ollut Rambo, mutta se ehkä on vähän turhan banaalia, ei viitetty sitä Ramboksi ruveta kutsumaan. Ei meitä olisi otettu tosissaan varmaan tuolla konferensseissa. Tämä modulaatio itse asiassa liittyy verenpaineeseen aika vahvasti. Lauri on tutkinut myös niin kuin vasomotorisia ja muita pulsseja, ja niilläkin on suoranainen yhteys. Ja varsinkin näin 50 se vähän mietityttää, koska se kääntyy vähän hyvinkin erilaiseksi 50 ikäryhmän jälkeen verrattuna nuoriin ja kauniisiin ihmisiin. Eli jos verenpaine vaikuttaa ja tuntuu vaikuttavan, niin sillä on syynsä myös. Sitten jos katsotaan painoa, niin paino vaikuttaa hengityspulsaatioon hyvin vahvasti, ja ikä kasvattaa sekä hengityspulssia että valtimopulssia, mutta tämä oli itselle aika monen yllätys. Vasomotorinen aalto ei muutu miksikään ihan funktiona. Ei ihan miksikään. Ja aiheesta on hitaasti kuvaten tehty tuloksia, että se liittyisi ikään, mutta itse asiassa kun hitaissa kuvissa nämä ilmiöt laskostuu tämän päälle, niin se tulos on täysin vääristynyt, koska sieltä ei nähdäkään tätä oikeaa todellista underlying causea. No, nämä on tämmöisiä work in progress, niistä on tulossa juttu. No, nämä nyt on antanut tulla kauhealla vauhilla tässä, ja mitä se kello meillä nyt sanoo. Toivottavasti moderaattori heittää mut ulos sitten ajoissa. Jos minä pääsen puhumaan, niin minähän puhun. Pahoittelen siitä. Uni. Jotkut tosiaankin nukkuu pää alaspäin, ja sillä on varmasti joku fysiologinen syy. Muuten tämä ote olisi lipsahtanut jo evoluution alkumetreillä. Toiset lentää unissaan, se mun mielestä vasta temppu on. Se täytyy tarkoittaa sitä, että osa aivoista nukkuu ja osa ei. Ja lennetään vain toisella aivopuoliskolla. Ja sitten jotkut on vaan tosi väsyksissä muuten vaan nukutettua elefantin ja
ehkä he vaan kuuntelee niitä ääniä. Se voi olla melkoinen soundimaailma tuokin, sydän ja hengitys tuolla. No, miten tähän päästiin? No yllättäen taas Maike Nedergaard osoitti, että soluvälitila unessa kasvaa 60%. Hän nukautti toisen puolen aivoista semmoisella nesteellä, selkäydin nesteellä, joka on niin kuin hereillä oloa indusoivaa, eli herättävää likkuria ja nukuttavaa likkuria. Ja aina kun hän laittoi sitä hereittävää likkuria, niin tämmöiset delta-aallot hävisi, ja kun laitettiin nukuttavaa likkuria tuonne paikallisesti toiselle puolelle aivoon, niin se toinen puoli aivoista siis nukahti. Eli toinen puoli hereillä, toinen puoli nukautetaan tai herätetään liippuen siitä, miten sinne huuhdotaan sitä aivoa. No tätä ideaa käyttäen me sitten tutkittiin ihmistä N1, N2 unessa, ja Heta sai siitä featured artikkelin Journal of Neuroscience. Ja tässä on nyt mielenkiintoinen kuva siitä, että itse asiassa mekin, kun nukahdetaan, niin me ei nukahdeta koko aivo kerralla, vaan täältä sensorimotoriselta kuorelta alkaa se uni. KNF-ihmisille tämä ei ollut mitään mystiikkaa, me oli aivan huulipyöränä, että hitsi, voidaanko me tämmöinen kuva tehdä. No, tässä on 20 ihmistä, ja näillä keskimäärin täällä tapahtuu nukahtaminen. Se, mikä on ovella näillä alueilla, sekä vasomotoriset hengitys että vähän myös tämmöiset valtimosykeet, niin kaikki lisääntyy. Eli ihmisen aivoa ruvetaan unessa, siinä missä muu keho rauhoittuu, niin aivoa ruvetaan vatuloimaan. Pulssit lisääntyy ja siellä sitten vielä niin kuin tuo soluvälitila näyttäisi kasvavan paikallisesti. Tämä oli aika mielenkiintoinen havainto. Tässä nyt on vain esimerkki sitten, että millä alueella näin laajalti nämä vasomotoriset aallot lisääntyy. Tässä näette sinisellä uni, spektripoweri, voimakkuus ja harmaalla sitten hereillä olo. Ja niin kuin näette, niin hengityksessäkin tuo sininen uni kasvaa ihan hurjasti. Valtimopulssit ei ehkä niinkään, mutta vähän niissäkin tapahtuu kasvu. Hengityksessä on melkein yhtä laaja muutos. Heta on nyt katsomassa sitten, mitä tässä tapahtuu niin kuin eri unejaksoissa, N1 ja N2 unessa. Ja sitten Ahmedin kanssa me on mitattu sitten, että kuinka nopeasti nämä pulssit siellä etenee. Ja siellä on mielenkiintoisia tuloksia tulossa. Tänään näin tosi hienoja karttoja siitä näistä vasomotorista aaloista, kun siellä heiluu, kun nukahdetaan. Se on ollut tiedossa, että aivossa on tämmöisiä hitaita aaltoja. Jeff Dinin ryhmä David Leopoldin kanssa on nähnyt tämmöisiä laajoja koaktivaatiopatterneita. Ja just nyt vastaväittelin. Tänään on maanantaina, oli vastaväittäjänä tuolla Kööpenhaminassa tämmöisellä hienolle väitöksellä, missä aivopainetta, kun mitataan nukkuvalta ihmiselle, sielläkin on tämmöisiä niin kuin aivopaineen kohoamisia, mikä on hyvin mielenkiintoista. Ne aivopaineen kohoamiset johtuu locus coeruleuksesta, sieltä aletaan pumpata noradrenaliinia jälleen kerran. Maiken julkaisi Naturessa, aina muutama juttu vuoteen Naturessa, niin, ja Scienceissa saman verran tämmöisiä hitaita aaltoja, mitä ajaa tuo noradrenaliini, jota tuolta pumpataan liikkeelle. Eli hyvin tämä hallitsee tätä uniarkkitehtuuria hyvin vahvasti tämä ilmiö näköjään. No me on katsottu sitten näitä pulsaatioita. Tuunase Johanna on mitannut sekä valtimopuolen pulsaatiota että laskimopuolen pulsaatiota. Eli tätä ilmiötä täällä ja näitä hitaita aaltoja täällä laskimopuolella. Ja Johanna osoitti, että kun ihminen nukahtaa, niin nämä valtimo- ja laskimopulssit muuttuu synkronisemmaksi. Ja se täytyy kaiketi tarkoittaa sitä, että jostakin syystä täältä signaali kulkeutuu tänne nopeammin. No ne alueet on meillä tässä näin. Eli jälleen kerran siellä sinussakin, oliko se ympärillä tämä juttu on muuten lähdössä kohta arvioon, no, ja ne alueet on ihan samat käytännössä kuin tai ehkä vähän tällä taaempana kuin nämä kaksi ihan hiljaa julkaistua kuvaa siitä, miten aivoja, miltä alueelta aivoista tavara lähtee pois. Eli tämmöinen mielenkiintoinen havainto on just tehty. No jos me katsotaan sitten aivojen vedenkulkua ja näitä laskimopulsaatioita, niin sitten Väyrysen Tomppa on tehnyt hyvin mielenkiintoisen havainnon. Siinä, missä hereillä ollessa selvästi
EEG-signaali ja vesisignaali johtaa tätä laskimopuolen POLT-signaalia, mitä mä nyt oon mittaillut tässä 25 vuotta, niin unessa tapahtuu aika drastinen muutos. Tämä kupletti kääntyy toisinpäin. Tästä on meillä analyysi tulossa ja vesisignaali näyttää myös vähän ohjailevan tuota meidän aivosähkötoimintaa. Tämä on aika mullistava havainto. Ja jos teillä sattuu olemaan vesimittareita kotona, aivovesimittareita, niin tätä voi mitata. Niitä vähän harvemmin on liikkeellä, meillä semmoinen onneksi on. Ja yritetään nyt saada tätä edes johonkin tolokun lehteen sitten lähtemään. Tompa eka juttu nyt lähti tuossa eilen arvioon. Ja näin. Eli unessa näyttää siltä, että sitä aivoa ruvetaan pesemään ja se näkyy sitten myös signaaleissa ja on ehkä mahdollista joku päivä kehitellä mittareita, millä voidaan sitä signaalia myös mitata helpommin. Katsotaan, ehditäänkö siitä puhua tänään mitään. No, pulsaatiot ja patologia, näin neuroradiologiaan tämä kiinnostaa hurjasti. On olemassa joukko sairauksia, mistä me on julkaistu ihan selkeitä tuloksia. Tässä meidän ehkäpä tällä hetkellä kovimmasta päästä olevia papereita. Narkolepsiaa tutkittiin, 24 narkoleptikko Age Gender Matched Controlit, Nature Communications Medicine julkaisuun pääsi Matti melkoisen työn jälkeen, mutta narkolepsiahan on siis, muistatte tähän, hankala rokotekomplikaatio joillakin ihmisillä ja muodostuu vasta-aineita oreksiin eli hypokretiini hormonireseptorille ja nämä ihmiset ei nuku yötään kunnolla, eivätkä ole päivällä myöskään kunnolla hereillä. Ja tämä on semmoinen ihme tila ja todella, todella hankala tauti niin kuin hoitaa ja muuten. Heillä vasomotoriset aallot lisääntyy ja hengitys- ja valtimopulssit vähenee verrattuna näihin kontrolleihin. Eli siinä on ihan selkeä tulos ja hyvin laajalti aivoissa. Eli niin kuin vasomotorisesti, kun aivoja katsoo, niin ne on niin kuin aika lailla samalla tavalla niin kuin ne nukkus hereillä ollessa, mutta sitten ne muut muutokset onkin päinvastaisia. Ja tämä nyt on ensimmäinen sairaus, missä meillä on nähty, että nämä pulsaatiot pienenee aivoissa. Että tämä Matin havainto on kyllä aika hurja homma. Sitä voidaan käyttää aika hyvin diagnosoimaankin ehkä näitä sairauksia sitten jatkossa. Se on aika hankala diagnostiikka, jos nyt neurologeja kuuntelee, niin ei ole ollenkaan yksinselitteistä eikä aina tule mieleen. Tässä voisi olla yksi keino ehkä mitata. Muutakin patologiaa on siis mitattu aivolymfoomassa. Aivolymfooma on pahimpia, ehkä pahin syöpä, mitä aivoissa voi olla. Vaikka laitat suoraa kemoterapeuttia aivoon, jossa se pitäisi se lääkkeen levitä, niin tässä on kumulatiivinen survival, eli kaikki kuolee näinä vuosina hoidetut tällä lailla. Tämä on paras hoito. Muuten kaikki alle 60 kuukauden he kuolee tähän tautiin, tehtiin mitä tahansa. Ellei sitten lähetetä Ouluun, jossa me laitetaan valtimon sisälle katetri ja ruiskutetaan mannitolia ja avataan tämän veriavoisten välillä hetkeksi ja saadaan näiden verisuonten ympärille näitä mustia lymfosyyttejä tässä. Ne kasvaa, liikkuu siellä perivaskulaarisesti aivojen lymfateissä, ihan niin kuin ne etenee muissakin lymfoomissa imuteisiin ja imusolmukkeisiin teihin, niin tänne saadaan 100-kertainen pitoisuus lääkettä. Ja lymfoomasolut on herkkiä lääkkeelle, mutta kun tämä ryökäleen veriavoestehän ei läpäise vesiliukuisia lääkkeitä koskaan. Mutta kun se avataan hetkeksi välillä, niin se saadaan pelastettua nämä ihmiset, niin kuin näette. Se on noin 6-80% välillä ihmiset jää siis henkiin tässä täysin tappavassa taudissa. Tuossa toi Kuittisen Outin kuva. Outi on meillä pioneeri. Hän kävi Edward Neuveltilta hakee Oregonista tämän menetelmän ja Eila ja Topin kanssa. Ja nyt me on hoidettu ihmisiä menestyksekkäästi tuolla lailla. Että aivolymfoomapotilaat vaan Outi. No, me mitattiin sitten MREC-kiä, sitä ultranopeata magneettikuvausta. 10 kertaa sekunnissa ja aivolymfoomassa ne pulsaatiot siellä muuttuu. Se aivo rupeaa jostain syystä värisemään. Ja se on tilastollisesti merkittävä ero. Plus sitten, että jos verrataan niin kuin tarkimpaan mahdolliseen diagnostiseen työkaluun, FLAIR-kuvaukseen, niin me nähdään paljon laajemmalla alueella
muutoksia, eli se sopii siihen outi ideaan, että tuo aivolymfooma, itse asiassa koko aivon tauti, se kasvaa joka puolelle. Me ei vaan nähdä sitä millään muulla keinolla kuin tällä. Ja sitten tämä kuva oli aika herättävä. Tämä Walter on melko nerokas kaveri. Hän sanoi, että no, mutta hetkinen, että jos mä katsoisin koko aivoista tuota CV:tä ja hän katsoi näitä meidän hoidettuja. Ja sitten hän havaitsi semmoisen hurjan jutun, että kaikki kuolleet, tämä CV-mittari, mitä me käytettiin koeffisientovärieissä, niin oli tämmöisen thresholdin yläpuolella. Kaikki muut hoidetut oli täällä tämän kuoleman rajan, että näin suomeksi voisi sanoa, aivan alapuolella, paitsi nämä kaksi elossa olevaa. Mehän huolestuttiin näistä kahdesta aivan hiite, että ei hitto. Mitään ennustekeinoa Outin mukaan ei ole, millä pystyttäisiin ennen hoitoa aloitetusta otetusta kuvauksista sanomaan, että kenelle käy näin. Ja sitten kun me mentiin näitä kahta kattoon, niin toinen näistä oli siirtynyt saattohoitoon, ei ollut mikään auttanut ja hän valitettavasti siirtyi tuonne puolelle. Toinen noista olikin itse asiassa yksi toinen tauti, joka onneksi sitten parani. Ja tullut vähän komplikaatioita kaatumisen myötä ja tässä meillä nyt on tilanne. Eli 100% tarkkuus ennustaa, ketkä noista kuoli. Nyt me on kuvattu vähän lisää, että ihan ei 100% olla, että se ei ole ihan näin, niin kuin kaikki ei mene niin kuin näin hyvin, mutta mitään muuta keinoa ennustaa kuolleisuutta ja hoitomenestystä ei ole edelleenkään olemassa. Ei labraa, ei kuvia, ei yhtään mitään muuta kuin tämä, joka on nyt julkaistu HTMS. No joo, epilepsiassa on semmoinen mielenkiintoinen tilanne, kello alkaa olla vaikka mitä. No. Epilepsiassa meiltä puuttuu nämä akvaporinikanavat, terveillä niitä on värjätysti täällä, ne puuttuu tuolta epilepsia-alueelta ja me on kuvattu sähköllä, toiset on laittanut neuloja aivoon, hengitys rupeaa ohjaamaan aivosähkötoimintaa ja Janne havaitsi, että epileptikoilla tämä on aivan valtavan paljon lisääntynyt tämä hengityspulsaanti. Mä nyt kelailen vähän vauhdilla ohi. Alzheimerin taudista sen verran ehkä on pakko puhua, että se on meidän tärkeimpiä tutkimusalueita. Siellä kolmessa eri aineistossa osoittautui, että taas tämä CV-varianssi on kasvanut nimenomaan Valtimon syke-alueella. Ja korealaiset julkaisivat just samaan aikaan tutkimuksen, missä niillä alueilla, missä ei ole amyloidiplakkeja, niin syke on tämmöistä säännöllistä kuin meilläkin kontrolleilla, mutta auta armeijassa, jos siellä on enenevässä määrin amyloidia, niin se muuttuu tämmöiseksi varioivaksi. Ihan sama tulos hiirillä. Salan Raina kehitti tämmöisen optical flow-menetelmän, millä me pystytään mittaamaan näiden pulssien etenemisnopeuksia. Ja kun niitä katsottiin, niin ne pulssit on, ne erot ryhmien välillä noudattelee täysin valtimopuustoa niin, että täällä periferiassa, missä suonet kaventuu, ihan fysiologisesti ne valtimoimpulssit nopeutuu. Ja se, mikä oli todella hurjaa, on tämä, eli näillä hippokampusalueilla, missä aivot koodaa muistia, niin niillä ne impulssit kulki väärään suuntaan. Perivirtaa kyllä todennäköisesti oikeaan suuntaan valtimoista laskimoihin, mutta tämä paineimpulssi, mikä siellä kulkee, niin meneekin väärinpäin. Sopien siihen, että aivan sama onko amyloidia tai tauta, niin näillä alueilla on myös havaittu, että veriavoeste alkaa vuotaa niissä suonissa, mitkä kokee tämmöisiä paineimpulsseja. No joo, me mietitään sitten, että jos me pystyttäisiin kuvaamaan tämmöisiä 3D-nopeusaikaderivaattamuutoksia, ja nämä on hyvin lupaavia juttuja, jotka näyttäisi sopivan näihin veriavoeste-ongelmiinkin. Meillä ollaan vielä kehitelty tämmöistä glymfometteriä, jossa aivoista mitataan veren lisäksi vielä vesisignaalia. Teemu pääsi meidän coverboyksi tosin takakanteen, mutta kuitenkin on coverboy ja hän saa mitattua tämmöistä vesisignaalia tuolta aivoista. Just saati viime viikolla julkaistua se, että me pystyttäisikin tällä mittarilla näköjään mittaamaan Alzheimerin tautia. Täällä te näette kontrollit, joiden erottuu Alzheimer-potilaista vielä MMS:n funktiona, millä mitataan muuten sitten Alzheimer. Eli hyvin mielenkiintoisia lupaavia juttuja. Idea olisi nyt sitten hoidossa se, että me tällä glymfometrillä paljastetaan aivot, missä ei homma toimi.
hoidetaan tämmöisellä EAC-hoidolla tai sitten fokusoidulla ultraäänellä, mutta aivoja. Terva-projektissa Alitalon Kari ja meidän tyyppien kanssa kehiteltiin tämmöinen EAC-hoito, jossa yhdessä tämmöisen PLP-hoitolisän kanssa me pystytään lisäämään aivoista näiden töhkäpalleroiden työntymistä aivoista ulos. Kari puolestaan kehitti aivan fantastisen menetelmän muuttamalla lymfateitä, niin hän pystyi lisäämään tätä vähän paradoksaalisesti, mutta kuitenkin niin kuin amyloidin poistumaan aivosta, että hänellä on kanssa siellä tulossa hyvin mielenkiintoista. Meillä oli tämmöinen 4 vuoden mahtava open konsortio Alitalon Kari ja Eklundin Lauri ja Teemu kanssa. Ei nyt perjantaina, vaan ensi viikon perjantaina väittelee Jukkola Jari, missä hän osoitti tämmöisen uuden mekanismin, millä itse asiassa täältä duuran ja verisuolten seitämien läpi töhkäpalleroita, niin kuin näkyy täällä, työntyy läpi tuonne sinussakittaalikseen. Tämä on arvioitana fluisen barrierissä. Ja kontrollitilanteessa siellä ei näy mitään vastaavaa. Että hyvin mielenkiintoinen. Tämä norjalainen huippu-ihmis-lymfatics-tutkijaryhmä sanoo, että this is exactly the experiment to do, koska he olivat havainneet, että itse asiassa tämä lymfaattinen kortikaalinen järjestelmä vastaa vain kolmasosasta ehkä ihmisen puhdistumasta. Täytyy olla muita mekanismeja, mitkä työntää suoraan niitä pikkuriin laitettuja varjoaineita ulos, ja tämä Jarin homma osuu täysin napakymppiin. Tästä tulee kova juttu. Me on havaittu ihmisaivoissakin valtavia muutoksia tällä EAC-hoidolla. Just eilen aivan kurin kuva varmaan, minkä koskaan on nähnyt. Aivojen ihan anatomissa kuvissa nähdään 3 vartin päästä isoja muutoksia. Tästä en ehkä pysty sen enempää muuta kuin sanomaan, että me ollaan kehittelemässä menetelmää, millä me saadaan aivoista siirtymään töhkää ulos tehokkaammin. Ja jos nämä menetelmät ei tehoa, niin me voidaan sitten pyrkiä tekemään se tuolla fokusoidulla ultraäänellä, kuten Kullervo Hynynen. Hän pesi hiireltä amygdalaa ja sai hiiret muistamaan. Ne hiiret, joita ei hoidettu, ne ei muistanut mitään, nämä dementtiahiirimallit, mutta ne, jotka pestiin, niin alkaa muistaa yhtä hyvin kuin normaali hiiret. Eli dementtia voidaan pestä aivoista pois. Hyvä. Huono uutinen, että se onnistuu vaan hiirillä tällä hetkellä, mutta ihmisilläkin sitä on kokeiltu ja osoitettu turvalliseksi. Tässä tämä amyloidi punainen täältä lähtee pois pesun jälkeen. Idea olisi niin kuin tällä hetkellä tämä, mutta tulevaisuudessa mä luulen, että ollaan tuolla. Mä ensin laitoin sen vitsiksi tuohon, mutta ei enää naurata, koska jos tuo on se hoito, niin näitä laitteita on oltava aika paljon. Meiltä puuttuu 700 000, että jos jollakulla on ylimääräistä ton verran, niin kiitos. Silmässä on myös lymfaattinen järjestelmä, me on myös Mohsenin kanssa tutkittu. Me kehiteltiin tämmöinen silmänpohjan MRI-yhteensopiva retinoskooppi tässä, niitä ei maailmassa ole muualla kuin meillä. Tutkitaan, miten ne pulsoi, ja silmäthän pulsoi silmälääkärien mukaan hyvin yllättävällä tavalla. Tämmöisen porukan kanssa kun tekee, niin jälki on tämmöistä hauskaa. Oli täällä kävi Sir Peter Radcliffe, kurssikaverini, Pepin kaverina täällä, ja Maikin oli meillä täällä. Meillä oli mukavat promootiot, ja tämän porukan kanssa on muuten vaan hauskaa. Kiitoksia oikein paljon, hyvää joulua, ja tässä on vähän tuorempi kuva. Tätä ei kuulemma saisi näyttää enää, mutta mä nyt en malta, se on niin mukava jotenkin tuo. Sori, meni överiksi nämä 100 slaidia, mutta juu, JPND-rahoitus saatiin nyt just tässä vähän aika sitten, eli ruvetaan johtamaan kansainvälistä dementtiatutkimuskonsortiota, jossa myös Maikken on mukana. Me ei ole tutkittu vielä uniapneaa hengityksi, siis kun se lisääntyy yöllä, sen kuuluu lisääntyä yöllä. Ja jos ei lisäänny, eli ei hengitetä yöllä, niin hapetus loppuu aivoihin ja myös nämä pulsaatiot loppuu. Ja Heta, joka niitä unijuttuja teki, niin hän... Me löydettiin ihan täysin kenenkään tietämättä niin 5 uniapneatyyppiä. Ja Heta, kun katsoi niitä kuvia, niin hän sanoi, että eihän noita voi ottaa, että siellä on mustaa tai niin kuin pelkkää viivaa. Minuutti, 2. Eihän siltä niin kuin, ja jos nyt kerran näin on, että tuo puhistelu tapahtuu laskimoista ulos hengityksen mukaan, joka mun mielestä on se juttu, niin hyvänen aika. Uniapnea on kyllä paljon pahempi juttu kuin mitä on edes luultu. Ja sehän nyt liittyy dementtiariskiin ja ties mihinkä riskeihin. Että juu.
Se, että hengitellään päivällä hereillä, niin se on hyvin mielenkiintoinen juttu. Zelda Yildiz on tuttu tyyppi ja hänellä on aina upeita ideoita. Hän teki nyt 4 erilaista hengitystä. Joku voisi puhua fyysikko, MRI, neuroradiologi, niin kuin minä, että forseerattua hengitystä, mutta niillä on omat nimensä, niitä on ties kuinka monta erilaista joogahengitystä. Ujjayi on se, mitä minä astanga-joogaa vääntäessä, niin joskus tein painosanalla vääntäen, kun en oikein taipunut, mutta sillä on vaikutus. Se saattaa tuo yksittäinen hengitysimpulssi nostaa likvorin virtausnopeutta 300-400%. You do the math. Eli sit on just nyt Scientific Reportsissa aivan mahtava Zeldan paperi. Ja ne sama ryhmä vielä sanoo, että jos sä pelkästään liikutat lanneselkää niin kuin tietyllä lailla niin kuin joogassa ja ihan kaikessa liikunnassa tehdään, niin sieltä saattaa tulla niitä 400% impulsseja. Eli joo, hyvin paljon vaikuttaa. Olisiko se tehokkaampaa, jos sen tekisi unessa? No unessa sitä on hankalampi kontrolloida, mutta unessahan se hengitys muuttuu hitaammaksi ja syvemmäksi. Ja se nyt sitten muuten kuulostaakin aika lailla vähän niin kuin joltakin ujjayi-hengitykseltä, eikö vaan? Siinähän ne tuhisee vieressä, ellei he sitten kuorsaa ja apneoi, mikä on ihan kauheeta. Ja heitä on kyllä ehkä hyväkin kääntää kylelleen, jos se loppuu useimmiten se. Kiitos. Hyvä, kiitoksia kauhean. Kiitos ihan hirveästi ja palataan ja kaikesta, kaikille kuulijoille iltapäivää, todella mielenkiintoista settiä. Kiitos.